olen umpikujassa. Lähden yliopistolta. En kuulu tänne. Sun pitää ottaa suihku. Sä tulit kotiin ja nyt täällä haisee. Älä kuinka pahastu. Mennäänkö meidän kotitalon pihalle juomaan isän edelliskesäistä marjaviiniä Spritein kanssa? Joo. Tartuin peukalolla ranteeseesi, sivelin rannettasi, tunsin pulssi. Silmäsi tummuivat, aivan kuin niistä olisi nähnyt toiseen aikaan. Tule vähän lähemmäs. Heinäkuu 83. Hei Inna. Kirjoitan tätä kiireellä. Huonoja uutisia. Kekkonen kuoli eilen. Älä odota kosmetiikkaa. Terveisin, isä. Älä rakas sure. Mä parannan sut. Ne oli meikäläisen ekat vaalit. Me voitais keittää kahvit. Taas sä vapiset! Viimeksi et enää vapissu! Suvi! Suvi! Ali haluaa lääkäriksi, mutta miten se onnistuu, kun minulla ei ole käsiä, kysyy Ali. Niklas! Miten meille käy sulle ja mulle? Tuleeko tästä lääkärin romaani? Herttasarja, Harlekiinisarja,